No niin, morjesta täällä Lepu 10 ja... Minä. Eli Aatulainen 13 taas minä. Eli otetaan... Tää videojulkaisu pois päältä, kun tuo on niin kamala viive. Ei sanottaa sitten, kun otetaan sen verran kuvattu. Ai niin, mä laitan mun kellon päälle. Hei, laita sunkin äänet pois. Ootas hetki. Niin ei kuulu tähän videoon. Se on asetukset, ääni ja äänenpainokkuus alhainen, musiikin Ui saa! käytä. Noin. Eikö nyt, kuuluuko nyt tehnyt? Ei. Hyvä. Joku ampui suoraan rintaan. Ketä? Missä sä oot? Mä oon täällä... alkupaikassa. Alkupaikassa. Joku venäläinen tappoi. Mitä? Joku venäläinen tappoi. Saatana venäläistä. Mikä crassi sä oot? Sniper. Oi, hyppäsin takapäin yhtä. Yes. Avustus, päästin päiviltä. Tuli yhtä takapäin tai kun se yritti tappaa mun. Tiedätkö säkö täällä voi silleen koopastompi vastustajia? Ei. Se on makia. Serarjuu. Täällä. Vittu. Tuu. Samat sanat. Trollikus. Trollikusi. Ei puhuta sitten mitään ylimääräisiä selostuksia tästä. Mä halusin tuon vlogistonaattorin. Mulla on ollut se kauan. Joskus kauan sitten. Silloin kun mulla oli vielä tää toinen TF. Tai siis vanhalla koneella. Ennen kuin multa katos kaikki tiedostot. Voi perseessä. Sitä en minäkään. Taas joku trollkus tappaa. Yrittääköhän se sillä nimellä trollata kaikki? Kaikki kiinnittää sen nimeen huomiota, niin sitten kaikki vaan alkaa rakentaa. Niin kato, ai jääty. Niin kato kaikki nimeä kattoo vaan tälleen trollkus, sitten yhtäkkiä kuuleekin. Onko sä tyypillisessä sniperointipaikassa? Vihollisten paikassa tällä hetkellä! Täällä on tämä saatanan spy. Joka olen minä kylläkin. Näet sä mut? Joo. Mä enää saat koko ajan. Sä oikein tuo ilmaa siinä. Hitto. Aha, siinä sä olit. No, Ei, hitto sä olet. Siinä! Ei hitto. Saatana. Ahaa. Ahaa, Ei! Et voi kohta pärjätä enää mulle. Mä tunsin sut siinä jotenkin jännästi. Miten sä sille? En minä tiedä, mutta mä näen sut. Missä? En tiedä. Et sä näe. Missä mä oon? Siellä sä olit vihollisten puolessa, sä tapaat jotakin tyyppiä siellä. Mä oon kylläkin näkemättömänä tällä hetkellä. Siinä oli vittu. Oi! Missä helvetissä sä taas oot? Mä oon sillä... Menin snipujen tänne... Preeriun paikkaan. Vihollisten snipu. Siinä sä olit, mä näin sut. No ei varmaan nähnyt. Sä menit... Mä oon näkymättömän koko ajan. Sä menit just näkymättömäksi sillä. No mä oon koko ajan ollut näkymättömän. Näet sä mut? Ehkä. No liiku vähän enemmän sinne toiseen suuntaan. Mä kuolin jo. Mä yritän etsiä. Mä ehkä tiedä missä sä oot. Mä kuolin kyllä. Tappako joku hatsis sut? En tiedä. Kait. Mä tuun taas sinne teen puolen snipupaikkaan, mistä ne aina sniputtaa. Okay. Nähdään siellä. Mä näen, kun sä naamioidut pyroksi just silloin. Mutta kun mulla on tämä niin... Mikä tää on? Tässä se nimi on se... Joku ikuinen palkkiosi. En mä pysty naamioitumaan. No. Oot sä täällä nyt täällä snipapaikassa? Onko ite? En enää. Koska mä tapoin jätkän. Eikö sä juokset meidän späivyni hiipaan? Joo. Mä oon täällä näkymättömän. Nyt mä tiinpäkkään. Just kerkesin.
Mitä? Just kerkesin polttaa sua. Miten? En tiedä. Tuuppa sinne, mihin sä nyt menet. En tiedä. Mä oon eri Ihan ylös, mistä pääsee hyppää sinne hissiin. Öö, Sua siedä. tarkoitat sä niinku missä? Hissin alaosassa vai ihan sillä puisessa yläosassa, siinä talon vieressä? Niinkö? Ai siis talon vieressä? Mä näen sut. Et näe. Ai niin mä oon sinisillä. Aika turhaa vaan lähteä. Vaan mennään pyrotappeleen, mäkin otan pyro. Mä näin sut jotenkin, mä vaan taas tunsin jotenkin, että sinä on vihollinen. Mä se, kun mulla on se, että niinkö, mä pystyn naamioitumaan vai jos mä niinkö selkäpuukko tai jotakin. Niin. Mulla oli se, niin mä selkäpuukotin jotain demoa ja sitten tuli sillä silleen. Hei, mä oon teidän puolella, moro. Siis meidän puolella! Isaan. Missä sä nyt oikein oot? Oot sä siis meidän puolella? Missä sä oot? Tulossa sinne punaisten snipupaikkaan. Ei kannata. Miksi ei? Miksi se? Ei. Kannata. Oot sä täällä? Näet sä mut? En varmaan. Missä sä nyt oikein oot? Oi oi oi. Oho, siinä oli joku. Siinä oli joku. Servulla on joku soijamaitomies. Mitä hittoa? Mä tapoin 2 tyyppiä. Mitä? Niin niin mä oon nyt täällä teidän puolella siinä, mistä te aina tuutte snipaamaan sillä viemäri yläpuolella. Oh. Ja sitten tähän tulee paljon jätkiä. Mä en kyllä oikein siitäkään tajua, missä sä oikein oot. Hitto, hävittiin. Nyt tappamaan! Kuolkaa saatana. Jumalista kuol. Häh? Tapoitti jonkun riekin heittelyllä. Siinäkin. No niin, ollaanko me nyt? Liittyi peliin. Ei ollut vieläkään samalla puolella. Me ei Australiumiin. Eli? Siellä on ne 3 reittiä, johon kaikki voi mennä, niin mene sinne Australium paikkaan. En mä kerennyt sinne. Aha, sä oot täällä, ehkä. Sillä oot. Onko se tuo, joka näyttää ilmapuhalusta koko ajan? Joo. Aha. Sä tavoit. Ei oli muuten aika lähellä, etten tappanut sun. No joo, koko ajan vai ilmapuhalu siinä välillä tuolla kilometrin korkeudella. Kohta soi munakello. Tehdäänkö perään 3. versio suoraan? Okay. Joo, mutta eiköhän se tässä ollut tämä jakso. Se on moro. Tuo. Ai, Se on joku medikki siinä. Joo, se on moro. Ja ei olikin.